No niin, mä esittelen tässä mun huonetta. Tässä on mun sänky. Tämmönen hieno prinsessapeti. Tuolta pääsee ulos parvekkeelle. Tässä on yläkertaa, pyykkejä kuivumassa. Sitten voidaan mennä alas. Rappuset on aika vaikeet. Löin eilen illalla just varpaan. Lähti iho, on ihan kipeä. Tossa on kuollut koppakuoriainen, joka on ollut sitä ekasta päivästä saakka. Sitten mennään keittiöön. Se näyttää tältä. Ja ruokapöytä. Täällä on tosi paljon kaikkea tämmöstä ihmekamaa. Joka puolella kaiken näköistä. Keittiö on aika alkukantainen. Niin kuin näkyy. Ihmeellisesti kyllä pesukone on ihan uusi. Vessa on vallan mukava. Siinä käydään sitten suihkussa. Täällä on jotain tyhjiä noita vesipulloja, nami. Semmonen. Tuossa takapihalla on kanoja. Aamulla on kiva herätä, kun kaikki Longhousen kukot kiekuu samaan aikaan. Nyt mennään olkkariin. Tän näköistä telkkari löytyy, itse asiassa 2. Ja sitten niillä on kannettava, mutta täällä ei ole nettiä. Sitten mennään Longhousen. Elämää. Siinä nukkuu Wilhelm. Siinä on Sepe vauva. Sitten ulkona näyttää tältä. Siellä on auringonottotuoli. Sitten voitais käydä vaikka kattoo vähän tuolta pidempää. Vauva haluaa päästä mukaan. Naapuri. Ja tuolla takana on kauppa. Tän näköinen rakennus. Aika paljon kaikkea turhaa rojuu täällä pihalla. Sitten voitais vielä mennä käydä vaikka katsoa tuota jokea. Luonto näyttää täältä. Palmuja. Korkeita puita. Nättiä kukkia. Ollaan kannettu hiekkasäkkeen ja tuskaa käydä nämä portaat, kun pohkeet on niin jumissa. Lisää kauniita kasveja. Siellä alhaalla näkyy joki. No, parissa päivässä, kun on satanut, niin on noussut vedenpinta. Ja siitä on tullut tommoista sameeta. Toissapäivän se oli vielä ihan kirkasta. Hyvällä tuurilla saatettaisiin nähdä joku eläin. Sinne se menee. Ja kun tossa käy uimassa, niin aika kova virtaus. Jep.
ei mulla muuta.